Loukkaannuit siitä, koska olet liian hyvä. Tiedätkö, monesti olen kuullut sen elämäni aikana. Syyt, miksi joku on satuttanut minua, oli se, että olin liian reilu. Hyvin herkkä. Tai naiivi. Yritin jopa lakata olemasta sellainen muutaman kerran. Enkä pystynyt. En vain osaa lakata olemasta oma itseni. Ymmärsin myös sen asian, että ihmiset eivät satuta sinua siitä, että olet liian hyvä. Se, mikä satuttaa sinua, on se tosiasia, että ihmiset ovat väkivaltaisia, epäkunnioittavia, valehtelijoita, hyväksikäyttäjiä ja uskottomia. He ovat niitä, joilla se ongelma on. Kyllä olen oppinut ja kieltäydyn ajattelemasta, että ainoa tapa puolustaa itseään tuollaisilta ihmisiltä olisi tulla yhdeksi heistä. Mutta kyllä, opin käsittelemään heitä asialla, jota maailma väärin kutsuu pahantahtoisuudeksi. Toinen tapa ilmaista asiasta olisi älykkyys, oveluus ja intuitio. Koska ilkeydellä on lähes aina negatiivinen konnotaatio, älykkyys koostuu kuitenkin muutoksista. Muuta tekemällä naiiviutta pienemmäksi ja tunnistamalla elämäsi tilat, joihin ihmisten on osoitettava olevansa kelvollinen astumaan sisään. Opi olemaan vähemmän naiivi, mutta älä anna tämän merentyneen maailman varastaa hyvyyttäsi, jaloutta ja ystävällisyyttäsi. Koska tämä kaikki on edelleen välttämätöntä, jotta tästä maailmasta tulisi paikka, jossa on vielä toivoa. Ei ole tarvetta, että hyviä ihmisiä olisi vähemmän, vaan päinvastoin. Heitä tarvitaan enemmän. Ja jos et halua joutua kusetetuksi, sinun pitää lopettaa hyvänä oleminen. Maailma on jo kusettanut sinua. Ihan liian tarpeeksi.